Moro, se on Lammis täällä ja multa on pyydetty tätä mun Solikan esittelyä. Mä nyt ajattelin vähän kertoa tästä, että tässä on Honda NSR-kone. Ite modattu putki. Husqvarna äänenvaimen, niin 520 jakoiset ketjut ja rattaat. KTM etukatteet. Mä en tiedä minkä merkkinen toi keula on. Sitten poliisikorttikäsisuojat. Derby DRDn takakatteet. Sitten jos joku kysyy vire, niin tässä ei oo lainkaan. Tää on ihan vakio. 26 mm kaasari. Tässä on Jaksin metal. Tupit, gripit. Tommoset. Sitten ei tässä nyt oikeastaan varmaan mitään muuttua, että Timelessin endurosarvet ja Husqvarnan kytkinkahva ja Husqvarnan takavanne ja ratas. Vakio swingi, vakio jousi tai iskari. Silleen. Et joo. Ei kai tässä nyt sitten enää mitään muuta. Se oli Lammis täällä ja nähdään ensi kerran.